Finland. Voittaja vuosimallia 2016 on Suvi Åkerman. Onneksi olkoon. Hei Suvi, kenelle oli siis Voices Finlandissa tänä vuonna mukana? Ja mahtavaa, että Steve ja sä olette molemmat täällä. Eli kenellekin puolesta tosi paljon onnea Voicen voitosta. Kiitos. Ja kenellekin on ollut luontevasti musiikki tuottamisessa mukana kohta 40 vuotta. Ja se on meidän tarkoitus jatkossakin. Toivottavasti saadaan olla sun uran myötä myöskin mukana jatkossa, ja tässä on tosiaan tämä G5-set, mitkä sitten kuuluu niin sinänsä tähän Voicen voittamisen palkintoon myöskin. Tosi paljon onnea koko kenelläkin puolesta. Kiitos.